Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Seuraavaksi esitämme kohutun dokumentin Kustaankartanosta. Dokumentti sisältää aineksia draamasta, komediasta ja toiminnasta. Dokumentti saattaa sisältää voimakkaita kohtauksia, eikä sen vuoksi sovellu alle 18-vuotiaille eikä herkille katsojille. Oikein mukavaa illanjatkoa. Sä kysyt Kustaankartanosta. Siitä on paljon kerrottavaa. Palvelu, monipuolinen palvelukeskus siellä. Joo, Kustaankartano on monipuolinen palvelukeskus. Niin, Kustaankartanosta. Niin, Kustaankartanosta on kyllä kuultu hurjia juttuja. Kustaankartanohan sijaitsee Oulun kylässä. Ja sehän on lähellä Malmin lentokenttää. Joo, se taisi olla joku 2000-luvun alkupuolta. Joo, jotakin sellaista. Ja Kustaankartanon tunnelissa on ollut paljon kaikennäköisiä eläimiä ja hyönteisiä ja sit siellä oli niitä hämähäkkejä. No se tunneli, se on ollut kyllä välillä vähän huonossakin kunnossa. Kustaankartanon henkilökunta tuli joskus kyllä melko vauhdikkaastikin töihin. Kartanossahan on siis joka vuosi ollut ensilumikilpailu, mutta jotenkin tämä yksi ensilumikilpailu oli erityinen. Silloin tuli meidän aika paljon lunta. Fysioterapeutitkin kuntouttivat asukkaat ylikuntoon. Betongienkin pelistä ei tahtonut tulla enää mitään. No siis robottejahan on ollut aina Kustaankartanossa, että ne syyttivät lopuksi jopa juhannustulet. Kustaankartano on tullut tunnetuksi monista eri asioista. Kustaankartanossa on joka vuosi vietetty valoviikkoja. Yksi vuosi se vaan meni vähän yli. Niin, se miten se lampi syntyi. Se oli jännä juttu. Kustaankartanossa kyllä kannattaa käydä. Se on siellä ihan edelleenkin. Kustaankartanon ulkopuolellakin on elämää. Uskokaa tai älkää.